Tarjanne on Suomen viimeinen pitkää linjaa ajava reittihöyrylaiva. Muualta Suomesta jo hetken aikaa sitten kadonneen lajin edustaja. Vuonna 1908 valmistunut Tarjanne on pitkän historiansa aikana ehtinyt nähdä ja kokea vaikka mitä. Alun perin se tehtiin Suomen ollessa vielä osa Venäjää, Suomen suuriruhtinaskunnan aikana matkustaja- ja rahtihöyryksi Virtain, Ruoveden ja Tampereen välille. Ensimmäisen maailmansodan aikaan se puolestaan palveli hetken venäläisten sotalaivana Näsijärvellä toimineessa Satakunnan laivastossa Satakunskaja flotiljassa. Suomen itsenäistymisen jälkeen se pääsi kuitenkin palaamaan taas tutulle Tampereen ja Virtain reitilleen, jota se yhä nykypäivänäkin höyryää. 1900-luvun alkupuolella järvet tarjosivat luontevan reitin ja elinväylän. Maantiet olivat kaiken kaikkiaan maaseudulla pääosin kehnoja ja hevos- ja jalkakyyti hidasta. Niinpä koko Näsijärven alueella laivat liikkuivat ahkerasti. Tarjanne ajoi vuoropäivinä, aivan kuten nykyäänkin, Tampereelle ja Virroille. Yhdessä sen kanssa liikennöinyt Pohjola puolestaan liikennöi aina vastakkaiseen suuntaan. Parhaimpina aikoina reitin varrella välilaitureita oli yli 40. Nykymatkustajille niitä on tarjolla vielä 5. Lisäksi laivareittiin kytketty linja-autoyhteys, klassinen rengasmatka, mahdollistaa reitin kulkemisen yhden päivän aikana useammastakin laiturista takaisin lähtöpisteeseen. Tarjanne toimi erittäin tärkeänä yhteytenä Ruoveden ja Virtain alueiden asukkaille ja yrityksille kuljettaen rahtia ja ihmisiä yhteiskuntaluokasta riippumatta. 1920-luvulla eräällä matkalla oli mukana myös kerjäläismummo Kintturin Milja, jolla ei ollut varaa maksaa matkaansa haluamansa laituriin, Ruoveden Selviikiin. Niinpä perämies olisi vienyt hänet vasta seuraavaan laituriin, jonne muutoinkin oltaisiin poikkeamassa. Mutta tästä kuultuaan aluksen silloinen päällikkö Antti Hytti totesi, ei sunkaan Tarjanne konkurssiin mene yhden mummon takia, vierään mummo Selviikiin, että pääsee uusia leivänpalasia kokkoamaan. Ja niin pääsi kerjäläismummokin määränpäähänsä oikein komeasti ainoana matkustajana. Iloinen 1920-luku, kuten usein sanotaan, etenkin sen puoliväli, olikin laivayhtiölle erittäin hyvää aikaa. Voitot olivat tuntuvia ja liikenne kukoisti. Vuosikymmen päättyi kuitenkin murheellisesti. Kasvava linja- ja kuorma-autoliikenne alkoi verottaa asiakkaita myös Tarjanteelta. Lisäksi suuri kansainvälinen pörssiromahdus veti koko Suomen talouden kurimukseen moneksi vuodeksi. Ja kaiken kukkuraksi syyskuussa 1929 höyrylaiva Kuru upposi rajussa syysmyrskyssä Näsijärven eteläpäässä vieden mukanaan 136 ihmistä. Tuossa onnettomuudessa Tarjanne muuten oli pelastustöissä ja laivan kannelle saatiin noukittua vedestä 13 ihmistä. Paikallismatkustajien ja rahdin vähentyessä 1930-luvun kuluessa höyrylaivaosuuskunta Tarjanne päätti keskittyä matkailuliikenteeseen. Laivalinja Tampereelta Virroille liitettiin osaksi uutta suomalais-ruotsalaista matkailureittiä, joka kulki Helsingistä Tampereen kautta Virroille ja edelleen Vaasaan. Myöhemmin 1930-luvulla laivareitti liitettiin myös osaksi valtion rautateiden vasta perustettuja rengasmatkoja. Nopeasti laivareitin nimeksi vakiintui Runoilijan tie, Ruovedellä 1800-luvulla kotiopettajana toimineen Johan Ludvig Runebergin ja samoja reittejä 1800-luvulla kulkeneen Sakris Topeliuksen mukaan. Myös ravintolatoimintaan panostettiin, kun kieltolaki ei enää rajoittanut alkoholin tarjoilua. Sanotaankin, että aluksen yläravintolan sisustuksessa voi yhä tänä päivänä nähdä Akseli Gallenkallelan kädenjäljen, joka oli itse uudistamassa ravintolaa jo vuonna 1916. Sijaitseehan Gallenkallelan oma erämaa-ateljee Kalela myös reitin varrella.
Matkailijoita ei houkuteltu kuitenkaan vain kaukaa, myös lähimatkailuun panostettiin. Osuuskunta mainosti näyttävästi Näsijärven valkeita kuningattaria, Pohjolaa ja Tarjannetta viikonloppumatkan kohteeksi myös tamperelaisille. Vuoden 1938 reklaamissa mainitaankin laivamatkan ohjelmaksi musiikki ja erikoisuutena värivalot. Tosin kaikki eivät musiikistakaan pitäneet ja yleisön osastolla valitettiinkin. Onko osanottajan matkalipusta suorittamansa maksun lisäksi sitouduttava sietämään jatkuvaa jatsin renkutusta ja muuta samanarvoista musiikkia, jonka tarjoilemisesta ei hän ennakolta ole tiennyt ja joka monille aiheuttaa suoranaisia kärsimyksiä. Näistä valituksista huolimatta elävä musiikki on kuitenkin säilynyt osana höyrylaivojen ohjelmaa ja myös nykyään sitä on tarjolla. Matkailubisnes ei 1930-luvulla, kuten ei nykyäänkään, ollut höyrylaivoille mikään kultakaivos. Ilman toisen maailmansodan syttymistä koko höyrylaivaliikenne olisi saattanut loppua jo 1940-luvun alussa. Sota vei kuitenkin linja-autot ja kuorma-autot puolustusvoimien käyttöön ja polttoainetta sekä renkaita alettiin säännöstellä. Niinpä yhtäkkiä laivolla riittikin taas asiakkaita ja rahtia. Muutos oli kuitenkin vain tilapäinen. Säännöstelytalouden loputtua maantieliikenne nimittäin elpyi ja kasvoi voimakkaasti. Olikin täysin päivänselvää, että Tarjanteenkin ainoa mahdollisuus oli panostaa matkailuliikenteeseen. Markkinointia alettiinkin tehdä ulkomaita myöten. Kansainvälinen toiminta oli kuitenkin vielä 1940-50-lukujen taitteessa uutta pienelle Ruovedeltä kotoisin olevalle osuuskunnalle, ja niinpä eräiseen mainoslehtiseen livahtikin runoilijan tien englanninkielisen nimen Poets Way sijaan pieni painovirhe Paholainen. Runoilijan tiestä tuli Lemmikin tie, Pet's Way. 1960-luvulle tullessa maailma oli kuitenkin muuttunut ja niinpä osuuskuntamuotoinen toiminta tuli tiensä päähän. Tampereen kaupunki, Virtain ja Ruoveden kunnat sekä joukko pienosakkaita perustivat osakeyhtiö Runoilijan tien, joka on siitä lähtien hoitanut laivan matkustajaliikennettä. Höyrylaivaliikenteen hoitaminen ei kuitenkaan missään vaiheessa ole ollut helppoa ja kulujen karsimiseksi on jouduttu tekemään myös erittäin vaikeita päätöksiä. Esimerkiksi sisarlaiva Pohjola jouduttiin jättämään seisomaan vuonna 1975. Höyrylaiva Tarjanne on kuitenkin jatkanut liikennettään alkuperäisellä reitillään maailmanennätyslaivana. 112-vuotias höyrykone kiidättää yhä laivaa eteenpäin 10 solmun nopeudella. Olin itse Tarjanteella perämiehenä ja myöhemmin aluksen 31. kipparina 2000-luvun alkuvuosina. Olen nähnyt, miten tärkeä Tarjanne on reitin varren ihmisille. Laiva on jatkanut kulkemistaan 112 vuotta ja visselin ääni on tullut tutuksi jo monelle sukupolvelle. Karkkipussipalkalla muroleessa köysiä kiinnittäneestä kanavanvartijan pienestä pojasta on tällä välin kasvanut aikuinen mies. Köysitehtäviin näyttää kuitenkin olevan uusia tulokkaita, joten tulevaisuus on turvattu. Aikoinaan matkustajat jaettiin kansiluokkien mukaan ykkös- ja kakkosluokan matkustajiin. Nykymatkustaja saa kuitenkin nauttia kaikista laivan eri tiloista. Hän voi herkutella ensiluokkaisen aterian yläkannen ravintolassa, sulatella sitä entisessä, fiinissä tupakkasalongissa, puraista pullakahvit alakannen kahviossa ja nauttia matkanteosta, auringosta ja aalloista ylä- ja alakannen ulkotiloissa. Höyryviheltimen eli visselin ääni rytmittää matkantekoa kapeikkoihin ja satamiin saavuttaessa. Nykyihmiselle Tarjanne tarjoaa kiireetöntä ja nostalgista matkantekoa, mahdollisuutta rauhoittua modernin ajan kiireistä. Runoilijan tie puolestaan tarjoilee erittäin monipuolisia maisemia, suuria selkiä, vehmaita lehtomaisia seutuja sekä erämaahenkeä. Pitkässä reittimatkassa yhdistyy kulttuuri, historia ja luonto.
Voipa laivalla olla jopa yötä hyteissä ja palata seuraavana päivänä takaisin, jos haluaa koko annoksen entisajan tunnelmaa. Laivalla ollessa on helppo kuvitella mielessään entisajan ihmisten elämää ja tuntea itsensä osaksi sukupolvien matkustajien ketju. Onkin hienoa saada olla osa runoilijantien historiallista jatkumoa.